Oskari Röman. Tässä on kaksi tähdellä merkittyä, eli hienoa. Aivan solas, mutta nyt antaa Juupajärvelkä antaa pikkusen huutia siinä, mutta solas pystyy pitämään auton kasassa. Nyt Hieta lähtee, nyt lähtee. Ei pysy. Ai ai, siinä oli pikkusen ravisteltiin persusta ja joo, joo, siellä kyllä käsi kävi, varmaan oli sulakkanuppia kaivattu Ville Hieta, mutta ei muuten. Kyllä se aika monta kertaa näytti, että lähtee lapasesta. Juu, vasemmalle oikealle ja sitten löytyy. Mä väitän, että jos sulla on ollut tuommoinen pikkasen lyhyemmällä akselivälillä oleva auto, niin se olisi pyörähtänyt. Saattaa hyvin. Näyttävää liikettä tuommoisella valtamerilaivan kokoisella Volvolla. Vähän leveää linjaa, mutta joo, siinä joutuu sulta. Kunniakierroksen pistämässä ja antaa muille mahdollisuuden. Juupajärvi kakkospaikalla, Hieta kolmantena ja Roni Kalliokoski on sitten tällä hetkellä siellä neljä. Autokrossin luokasta Crazy Mike on muuten vielä siellä 18 oli tuossa ja siellä 17 Joonas Juupajärvi. Eli heillä on vielä mahdollisuuksia tuonne. Tuomas Venäläinen oli siellä 19. Sitten kaksi nopeita pääsee tuonne finaali lähtöön. Solas kärjessä, Juupajärvi toisena, Kalliokoski kolmantena ja tältä triolta lisälenkki tekemättä ja Jokerille mennään kärjestä sitten sieltä Solas, Juupajärvi ja Kalliokoski ja katsotaan sitten Crazy Mike ja Hiedan vastaus, mihinkä kohtaan sieltä tullaan. Kolmanneksi menee Crazy Mike ja Kalliokoski kanssa viime metriä.